Tervehdys, arvoisat katsojat. Niin, tosiaan meillähän pamahti toi mikro ja katsottiin sitten tuolta netistä, että millainen mikro tilataan tilalle. Ja nyt tässä kävi kuitenkin näin, että me päätettiin, että me ei oteta mikroa enää käyttöön lainkaan. Että turhaa vie sähköä ja ties mitä säteilyä siitä tulee, niin päädyttiin semmoiseen, että ei hankita uutta mikroa ollenkaan. Tuossa tuli kiva tila tavaroille ja tiskipöydälle tilaa. Ja tässä nyt pannari tehdään, niin perinteisesti olisin pannut tuon voin sulamaan tuonne mikroaaltouuniin, niin nyt tässä hellalla sulatellaan voi. Ja tosiaan niin ei aiota ostaa uutta mikroa, että kaikkeen tottuu, mutta kaikesta tottuu myös eroonkin kuin viitsi. Jep, tämmöstä.